Joo, joo. Nyt tänne tuon kautta, kun tästä käyt vasemmalle seuraavasti jostain. Tässä näin jäävät. Joo, tästä. Oi Horsander. Ota uudiksi kyydillä. Sinne karkas toinen toveri. Hyppää kyytiin nyt. Eikö älä ota kontista. Kiinni. Taas mennään. Oi. Tässä on humalainen ilma. Vittu. Tää on kyllä. Ajaaja. Varokaa teissy! Tää on kyllä. Nyt tulee paha vittu alamäki. Tää on kyllä niin perus tyhmiä ihmisten hommaa, mitä voi. Ei vittu, se metin liipan. Eikö oikeesti käynyt huonosti? Tuliks oikeesti naarmu? Tuliks naarmu? Verää ihan hiljalleen loppuun, et mene mennä uudestaan. On